Näin ja sitten ollaan lopullisessa finaalissa. Sean Rash ja Mika Koivuniemi. Ja näin ovat herrat keskenään sopineet, että Koivuniemi aloittaa. Rashillahan on oikeus valita tuo aloitusvuoro, mutta jostain syystä hän päätti tehdä sen kolikkoa heittämällä. Joo, otti shown tossa, koska hän varmaan totesi, että ihan sama. Nuo kummatkin radat oli suurin piirtein samanlaisia, niin siinä ei ollut kauheata väliä sitten, että kumpi lopettaa. Aivan, että kummalle pääsee vetämään sitä viimeistä ruutua. Näin ja sitten Mika Koivuniemi. Finaalin ensimmäinen ruutu. Niin se jatkuu, kun se äsken loppuu. Joo. Semifinaali Mika aloitti 2 paikalla ja sitten heitti 10 kaatoa. Eli nyt on niin kuin 11. Nyt on 11 jono ja siis täydellinen 300 on 12 peräkkäistä kaatoa. Toki ne täytyy tehdä samaan sarjaan, joten ei tässä nyt ennätyksiä vielä tehdä, mutta... Se näyttää vähän niin kuin sinun tuommoiselta 300-selta, että sä lopetat 5 jonoa, aloitat 7. Joo, mä oon saanut 7 tällä kaudella kertaakaan. Okei, ei se nyt mitään. Rush vastaa kaadolla. Tässä hänen tyylinäytetään. Voimakas kierre, vetää palloa taskuun. Viitonen kaatuu saappaat jalassa loppuun asti taistellen, mutta kaatuu kuitenkin. Osuma oli kyllä aika ohut. Oli ohut, mutta joo, tosiaan nyt meillä on tässä 2, voisiko sanoa, täysin erilaista keilatyyliä. Että Sean Rashilla on hirmuinen kierre tuossa pallossa ja siitä on, voisiko sanoa, noin 80% siitä on hyötyä, mutta sitten jossain olosuhteissa, ei niinkään täällä talissa, mutta jossain olosuhteissa tämmöinen hirmuinen kierre, niin se on erittäin vaikea hallita. Ja nyt Rushin heitto kaatuu hieman tuo ykköskeilan päälle ja sitten siitä paikko. Mikahan on enemmän tuollainen perinteisen keilailutekniikan pelaaja ja Rush sitten taas tällaista vähän modernimpaa stylia. Joo, no näillä nyt en ihan tarkkaan muista Sean Rushin ikää, mutta 10 vuotta herroilla on ikäero, että niin kuin tuossa alussa jo mainitsin, että tämmöistä lähestyy seniori-ikää. Niin, vakain askelin. Kyllä. Niin oli sanomassa tästä nuoremman koulukunnan edustajista, että ne aika usein ovat tämmöistä hirmuisella kierteellä pelaavia pelaajia. Ja sitten taas kun Mika on aloitellut silloin vähän aikaisemmin, niin silloin pelattiin tämmöistä vähän suoremman tyylin keilausta. Ja ainakin nyt suorempi tyyli toimii paremmin. Joo, tosin eihän Mikakaan nuorempana mitenkään suoraan heittänyt, vaan ihan hirvittävällä kierteellä siis sitten taas aikalaisiinsa verrattuna, mutta nyt on tietysti kehitys kehittyy. Kyllä, maailma muuttuu. Mutta joka tapauksessa Mikalla noin 10 pinnan johtoasema, kun 2 ruutua on pelattu. Hän keskittyy erittäin huolellisesti ja lähtee sitten tuohon 3. ruutuun. Joo, Mikalla aina nämä samat manöverit. Hän kokeilee vasemmalla liukukengällä, että rata luistaa ja pallon pinta pyyhitään huolellisesti. Ja sitten mennään. Ja 3. haetaan. 10 jää ja siinä. Messenger tuli aika lujaa, mutta meni edestä ohi. Siis tarkoitat vissiin ykköskeila, joka lentää tuonne vasempaan reunavalliin ja sieltä meinasi osua 10. No sepä se juuri sama keila tuossa. Se näkyy hidastettuna oikein mainiosti, kuinka se tulee. Siinä olisi kaato tehnyt kyllä erittäin poikaa. Joo, siinä olisi aina näin sarjan alussa, niin aina jokainen perättäiskaato niin tarkoittaa sitä, että kaverin on vastattava yhtä monella kaadolla. Ja. Näin on, mutta
Mika jatkaa puhdasta peliä, ei vielä tyhjää näissä pelaamissaan sarjoissa. Sean Rushilla on paikko alla, joten Koivuniemi säilyttää vielä johtoasemansa tämänkin heiton jälkeen. Pitkälle menee ja nyt joudutaankin vielä pystytyshommiin. Joo, tuossa kone kaatoi tuon kakkoskeilan ja sääntöjen mukaan on aina niin, että mikäli tuo keilan pystytyskone kaataa jonkun keilan, heiluvan keilan, niin se aina pystytetään siihen samaan paikkaan takaisin. Niin, mistä se on lähtenyt. Mistä se on lähtenyt, joo. Ja joten tässähän tulee aika klassikko kuvio sitten. Tosin ei nyt ihan varmaan mieluinen, koska keiloja on pystyssä kuitenkin sitten 4, mutta keilat 1, 2, 4 ja 8 sinne pystytetään ja siellä ne sitten ovat. Joo, tässähän kävi nyt semmoinen tilanne näissä 2 perättäisessä heitossa Sean Rushille, että tuo edellinen niin meni aivan liian paksuksi, eli liian vahvaksi tuohon ykköskeilaan edellinen ruutu, niin vaikka kuinka on ammattimies, niin tämä tuli sen niin sanottu amatöörimäinen virhe, että hän korjasi virheellisen heiton ja tästä syystä sitten pallo meni ohi ykkösen oikealta. Tässä Rush onnistuu paikossaan ja kuten tässä näkyy, niin osuma ei ollut siihen, mihin hän yritti. Hän pyrki tietysti tuohon ykköskeilan vasemmalle puolelle, mutta paikka tuli kuitenkin. Nyt ero tällä hetkellä, kun on pelattu 3 ruutua, niin Mikan hyväksi 13 pistettä. Näin on ja tästä lähtee Rushin 4. ruutu ja jälleen paksu osuma tällä samalla radalla kuin äskenkin, nyt vieläkin paksumia. Ja nyt on jo aika paha kuvio pystyssä, jonka muodostuvat keilat 3, 6, 9 ja 10. Joo, tässä ilme oli suorastaan kauhistunut. Mutta aivan täydellinen paikka. Siis se meni ihan just siihen kohtaan, mistä tuo ryhmä lähtee. Tosin heittotapa oli vähän erikoinen, koska yleensä yritetään ykköspallolla ja pienellä kierteellä, mutta itseluottamus kohdallaan niin menee se kovaa ja kohti. Näköjään, koska en tosiaan odottanut tuollaista, mutta paikko kuin paikko, mutta taas meni pinnoja hukkaan ja Koivuniemi johtaa nyt jo 17 pinnaa. Nyt tähän, jos hän näihin 2 seuraavaan 4. ja 5. ruutuun tekee kaadot, niin aina 10 pinnaa tulee eroa lisää. Näin on totta. Hyvältä näyttää. Vähän paksuksi kerkesi ja onneksi ei jäänyt 4 reikää, pelkkä 9. Joo, ja nythän tässä aika kipakasti kääntyi tuossa lopussa toi. Joo, kyllä. Mutta oli vähän, nyt ei ollut niin hyvä tuo vauhtivaihe Mikalla, että se oli vähän semmoinen, tuli hätäinen irrotus tosta, mutta sitten hänellä on tämmönen, niin kuin tuosta kuvastakin näkyy, tämmönen valkoinen paikkapallo, missä on Suomen lippu. Niin aivan. Mikä on tietysti kovempaa pintamateriaalia kuin tuo ykköspallo ja menee paljon suorempaa ja sen takia paikotkin on paljon helpompia tehdä. Ja näin Mika tietysti heittää vielä kovaa ja kohtia. Näinhän suurin osa huippukeilaista tekee. Kyllä joo, että sillä eliminoidaan, jos tuossa radassa on jotain mahdollisia kuivia kohtia tai muuta vastaavaa, niin heitetään tarpeeksi kovaa ja kohti, niin yleensä sillä paikot ympäri maailman tehdään. Näin. 5. ruutua mennään. Rush on aika huolestuneen näköinen. Joo, koska nyt varsinkin toi vasemmanpuoleinen rata, eli rata 31, niin hänellä ei ole millään lailla hallinnassa. Ja sitten taas Mikalla se on ihan täydellisesti.
Kyllä sinäkin huolestuisit. Kyllä, tuossa olisi tosiaan, nyt ainakin olisi syytä huoleen, koska kaveri paukuttaa taskuun ja itsellä ei tietoakaan, miten sinne pallon saisi. Ja tosiaan kahdella peräkkäisellä heitolla jää 4 keilaa pystyyn, niin se ei tietysti tosiaankaan kovin ruusuiselta vaikuta, mutta tämä ruutu voi muuttaa kaiken. Rush pistää pallon taskuun ja aika liukkaasti lähti 10 päästä. On tuommoinen pallo, missä on ihan käsittämätön määrä kierrettä, niin tuommoinen kun osuu taskuun, niin ei siellä kyllä keiloilla ole mitään mahdollisuutta. Siis nimenomaan juuri tuosta kohtaa, että se, että jos se on vähän ton taskun vähän vasemmalla tai oikealla puolella, niin silloin tietysti tilanne on toinen, mutta tuosta rimalla 17 sijaitsevasta taskusta, niin se on melkein 100% kaato.